ajattele rotat, vittu. Multa pyydettiin videota, jossa mä vastaan, että kuinka paljon mun älykkyysosamäärä on, vittu. Enemmän kuin sulla. Enemmän kuin sulla. Ei mitään. Enemmän kuin sulla. Mitään. Tiedättekö mitä, vittu? Pahan psykopatian ja jääkauden valtakausi on vittu saatana päättynyt. Sinä et vittu saatana pysty tekemään mulle yhtään mitään. Sä et voi tulla vetämään mua turpaa. Et vittu, Steven Seagal vittu. Ei jumalauta vittu. Mä osaan itse puolustusta, mulla on aseenkanton lupa, sä et voi tehdä mulle yhtään mitään. Mä oon vittu, ei mitään vittu, tu sano vittu, et mä oon vittu saatana sairas vittu. Sä et voi tehdä mulle rotta yhtään.